Sami ei nyt oikein taas tykännyt meidän hotellivalinnasta eikä Niin aamusta vaikka itse maisemista. valitsit. Niin, on äärimmäisen pettynyt tähän näin. Kyllä. Huomaa oikein Samin ilmeestä, että Ei ole hyvä tämä. mutta tuo on minun. Ihan kohtuullinen on tämä pienen kylän maisemista. Oo. Ai että. No ei, olihan tuossa niin tyytyväinen. Niin on minäkin. Äkkiä vaan aamupalaa mahaan ja tuonne katsomaan paikkoja eteenpäin. Niin, nyt lähdettiin tien päälle ja päästiin tänne puistoon ja huomattiin, että kyllähän ne kanadalaisetkin osaa rahastaa. Kyllä. Täällä Tommonen pala teippiä ja paperia tuli vaan ikkunaan. Kyllä. Sillä ei tee yhtään mitään. 10 mieheen maksoi, että saadaan ajaa läpi tästä näin, jos pysähdytään, jos parissa paikassa tässä matkalla. Jos ei olisi pysähdytty, niin sitten ei olisi tarvittu, mutta toi on tommonen, ne vissiin tarkkailee tätä paperilappua tästä ikkunasta aika tiiviisti sitten siellä. Ja nyt ollaan jotenkin eksytty Suomeen, tuolla Koivumettään. Kyllä. Et tultiin Äänekoskelle just äsken. Joo. Hirvaskankaan APC oli tuossa, sieltä ne myi noita lippuja. Ja nyt tämmöiset maisemat tuonne eteenpäin. Valitettavan ikävä. Joo, ja Äänekosken paperitehtaalta tulee tuota savua. ai että ikävästi peittää tuon huipun tuo paperitehtaan savu ja haiseekin vähän pahalle, Niin. mutta minkäs teet? Paperille. Niin, vessapaperille. Niin. Käytetylle vessapaperille haisee. Mutta joo. No nyt on tämmönen tämän matkan näyttävin päivä. Näyttävimmät maisemat ja koko matkalta ja itse asiassa varmaan Vancouverin saakka sitten. Kyllä, pitäisi näin olla. Sitten kun jatketaan vielä, huomennahan viimeinen ajopäivä sitten. Niin. Sitten saavutaan takaisin. Kokonaan. Niin, sit saavutaan takaisin Vancouveriin. Näin edespäin. Mutta ei mietitä sitä vielä. Ei mieti. Nyt mietitään tätä maisemaa. Kerropas Kevin, missä me ollaan. Me ollaan Albertassa Banffin kylästä noin 10 kilometriä pohjoiseen. Kyllä. Ei, länteen. Länteen. Jotain siltä väliltä. Pohjoiseen. Joo. Jompaa kumpaa. Kyllä. Ja löytyi tämmönen näköalapaikka tästä väliltä ja näköalat on kyllä sellaiset, että ei olisi kannattanut edes pysähtyä. Alakankaat silmillä vaan olisi pitänyt ajaa. Kyllä. Kuvataan mekin vaan toisiamme tässä näin. Niin, ettei vahingossakaan vaan ettei vahingossa. esimerkiksi tuo huippu tuolta näkyisi. Tai Titanickin. Siis Sylvester Stallonehan on parasta aikaa tuolla kiipeämässä tuolla Kyllä joo. niinku cliffhangerissa ikään. Joo. Ja täällähän tätä tietysti riittää. Nyt odotellaan vaan hetkenä minä hyvänsä niin karhua saapuvaksi tuohon törmälle. Ja että... Sasquatchia. Ja sitä kanssa. Nehän on kavereita. Mutta joo. Vois olla huonommatkin maisemat Voisi ehkä. olla huonommat. Niin. Että ei, siinä mielessä ihan hyvä. Tällä hetkellä ei mitään valitettavaa. Ei, eikä enää edes niin kylmäkään. Ei.
nousi jostain 5-6 asteesta johonkin 10-15. Ainakin siltä tuntuu. En tiedä mikä on totuus, mutta enää ei palele. Mainitsin tuossa noin juuri Samille, että täällä saattaisi olla semmoinen vuorten välissä oleva järvi. Niin tämä oli Samin reaktio. Oh my god, What now? Tramhambolin! Tramhambolin! Joo. Toi on mun. Tää on vähän samanlainen kuin Vuorilampi on tuolla Laajavuoressa. Kyllä, Niin, kyllä. Aivan. Tää on samanlainen. Ihan Sama asia. Sama asia. Tarvitse tulla tänne asti näitä tämmöisiä ihmettelemään. Niin. Nyt on kyllä ihmeellistä. Ihmeiden ihme. Oo. Me tuotiin kierretunneleille. Eihän tollasia voida tehdä edes nykyaikana, saatikka sitten. Mitäs ne on, Sami? Ne on tommosia spiraalitunneleita. Tuolta kartasta voidaan katsoa, niin menee vuoren seinästä sisään tonne ja kiertää vuoren sisällä lenkin ja tulee ulos. Täältä näkyy tuolta ja tuolta pois ja tänne puolelle. Ja me olemme tuossa. joo, Juuri tuossa. juuri siinä. Joo. 1909 avattiin noi tunnelit. Siinä on kyllä tosi vanhoja. Mieti nyt. Melkein yhtä vanha kuin sinä. Niin, melkein. Niin siihen aikaan osat niinku ihmeellistä. Mennään siinä se teki se kierteen. Yeah, it's still cool down here. Niin teki. It's cool, eh? Sami on ihan ihmeissään tästä asiasta. Niin on Kevinkin. Kyllä. Huikeeta. On. Junakin on aika pitkä. Sekin on vielä. Tuolla on muuten vielä tarkempaa kuvaa tuosta. Se on hyvä, kun näkyy samaa junaa 3 kohtaa. Tää on kaikki samaa junaa. Onko? Tää mikä menee tästä, joo. Se kiertää tuolta. Menee tosta tunnelista.